Meillä on ollut se meidän siirro on tässä tervetty. Tässäpä tulee vähän puunkaato video. Pihapuita kaavetaan vähän siis sitä pihan aluetta. Ja tuota, tarkoitus olisi, että saadaan vähän siistimmäksi tuota talon ympäristöä tuosta. Ja tuosta tuo puu, mikä on, niin se on vihlaja. Ja siinä oli vähän sillä, että se rupesi roskaamaan ja tuonne varsinkin tuonne katolle. Ja tuota, siitä rupesi tulemaan ongelmia. Sillä, että se piti märkänä sitä tuota talon seinää, kun se oli tuossa niin lähellä. Siitä poistellaan ja huomaa, että kypärä on taas turvallisuuteen kaikkeen. Kohtapa tässä aletaan kaataa puuta ja traktori on sitä varten, että me saadaan vähän ohjattua, että miten se puu kaatuu. Tästäpä jatkellaan.